tänään sun äitis kertoo näiden seismikkien äänittämisestä. Minulta on kysytty, miten nämä on käsikirjoitettu. Onko minulla joku sellainen ranskalaisten viivojen luettelo tai peräti joku teleprompteri tuolla parvekkeen takanurkassa? No ei. Ensin mä ajattelen niitä juttuja, joita on tänään tarkoitus puhua. Ja sitten mä tuun ja rupean puhumaan niitä ja huomaan, että äänitys meni pilalle. Katkaisen äänityksen, aloitan uuden äänityksen, joka taas jossain kohtaa menee pilalle, mutta siinä matkan varrella se juttu pikkuhiljaa rakentuu niin, että ehkä joskus 5. kerran kohdalla siinä on suurin piirtein kaikki ne asiat, mitä oli tarkoituskin. Nyt on menossa äänitys numero 2. Tämä on yleensä mulle tyypillinen tapa valmistella puheita muutenkin. Eli jos mun pitää kirjoittaa oikein semmoinen virallinen puhe, niin mä aloitan sen kirjoittamisen puhumalla sitä juttua ääneen. Ja sitten kun ne sanat sopii suuhun, mä kirjoitan muistiin, mitä oli tarkoitus sanoa. Niin päin. No, ensinnäkin tietysti tehdään seismikkiä varten tili. Ja sitten kun tili on tehty, voidaan lähteä äänittämään. Tuossa ylhäällä näkyy nappula Post a Video. Sitä kun klikkaa, on mahdollisuus valita, millä tavalla sen videonsa tänne laittaa. Ensimmäisenä vaihtoehtona on äänittäminen. Ja se on se, mitä minä teen. Eli tästä näin parvekkeelle tullaan ja aletaan höpöttää. Jos haluaisi tehdä huolitellumpia juttuja, voisi etukäteen koostaa videonsa ja editoida sitä jollain, esimerkiksi mulla on Mackin ja iMovilla. Ja sitten sen valmiin tuotoksen uppia tänne seismipalveluun. Tai sitten jos on jonkun videon vienyt vaikka YouTubeen, niin täältä voisi linkata siihen muualla jo julkaistuun videoon. Se vaihtoehto ei mua kiinnosta, vaan mua kiinnostaa jutun höpöttäminen reaaliaikaisesti suoraan tässä ja nyt. Sen kummemmin kaunistelematta ja välikylttejä ja taustamusiikkia mukaan sullamatta. Mä opin kantapään kautta eilen, että kun tällaisen seismik-äänityksen tekee, niin kannattaa kytkeä sitten kiinteä nettiyhteys päälle. Ainakin jos oma langaton pakkaa tekemään sellaisia pikkiriikkisiä pausseja, melkein huomaamattomia. Nimittäin eilen meni varmaan 10 kertaa ennen kuin mä sain sen juttuni siihen kuntoon, että se voi lähettää. Se aina jumahti johonkin pikkiriikkiseen mikrokatkokseen äänityksen aikana. Eli ensimmäinen, mitä voi suositella, on se, että kiinteä nettiyhteys. No, toinen on tietysti, että tässä tarvitaan jonkun sortin kamera. Mulla on MacBookki ja tässä on sisäänrakennettu iSight-kamera, johon tuijottaminen on tosi vaikeaa. Mä en ikinä tiedä, että mihin kohtaan mun pitäisi katsoa, kun se on omituisesti tuossa näytön ylälaidassa toi kamera. Todennäköisesti olisi helpompi sellaiseen irralliseen pikku nettikameraan sittenkin kohdistaa katseensa. Ja sitten tarvitaan joku, millä äänitetään. Periaatteessa täällä olisi sisäinen mikki, mutta mulla on käytössä tällainen ulkoinen USB kiinnitettävä Logitechin mikki. Ja siinä vaiheessa, kun aloitetaan tämä äänittäminen, niin ensin on painettu record-nappulaa, tulee luukkuun tämä Adoben juttu, että haluatko antaa tämän flash-systeemin käyttää mikrofoniasi ja kameraasi. Ja siinä pitää klikata, että allow. Ja sitten pitää vielä valita tässä seismikissä, että mitä mikrofonia haluaa käytettäväksi. Koska se tarjoaa ensisijaisesti sisäänrakennettua mikkiä. Ja sieltä täytyy pudottaa valikosta näkyville tuo ulkoinen mikrofoni. Onko tässä jotain muuta tekniikkaa nyt vielä? Tuskin. No, sitten aloitetaan höpöttäminen ja puhutaan. Ja yksi asia, joka mulla on ollut ihan tietoinen valinta, on se, että tämä saa olla rososta. Koska nyt jos sitä rupeisi fundeeraamaan, että milloin tuli puhutuksi kaikki ihan oikeassa järjestyksessä ja tosi hyvin, ja milloin silmät ei ollut kiinni, milloin katsoi kameraan, ja kaikki muu sellainen
virallinen juttu, niin että tätä saisi ikinä lähtemään. Tällaisiin seismikkeihin mun mielestä kuuluu rososuus. Samalla tavalla kuin rososuus kuuluu näihin pikaisesti kännykällä tehtyihin videoihin, joita äkkinäiseen opitaan jonnekin. Tyyliin Tuija Aallon haastattelut, hän tekemät haastattelut. Joku nimimerkki Vieras kirjoitti Tuijan blogissa vähän aikaa sitten Maureliitan haastatteluvideoon liittyen, että se häiritsi, kun kamera heilui niin paljon. Ja Tuija vastasi jo hankkineensa pienen kameran jalustan kännykkää varten. Mä oikein rupesi mietityttämään, että oikeastaan mua ei häiritse, että se kamera heiluu. Koska sitten jos tullaan oikein tietoiseksi siitä, että näiden pitäisi olla videoteknisesti hyvin tuotettuja juttuja. Ja sitten tällaisten meikäläisten sanomisen into tyssää aika äkkiä. Koska ei mulla ainakaan ole aikaa, eikä osaamistakaan, ruveta hiomaan niistä sitten sellaisia viimeisen päälle hyviä esityksiä. No kun höpötyksensä on höpöttänyt, niin sen jälkeen painetaan sitten, että stop. Ja se äänitetty video alkaa automaattisesti rullata tuossa ja se voi katsoa ja kauhistella ja inhota itseään. Ja jos tulee siihen tulokseen, että nyt on aivan liian hirveä, niin voi painaa discard ja aloittaa kaiken alusta. Jos taas tuntuu siltä, että no menköön tämän kerran, voi lähteä jatkamaan tätä viestinsä postaamista. Ja tuohon kuvausikkunan vasemmalle puolelle, niin sinne kirjoitetaan otsikko tälle jutulle. Sinne kirjoitetaan kuvaus, jos haluaa. Mulla on tapa tuohon kuvaukseen kertoa hiukan, mitä asia käsittelee. Ja jos siinä on jotain linkkejä, joihin liittyviä asioita tässä höpötyksessä on käsitelty, niin ne linkit laitan sinne myös. No sitten siinä voidaan vielä valita, että millä Creative Commons-lisenssillä tämä juttu lisenssioidaan. Ja sitten voi ruksia, että meneekö tämä videopostaus mukaan tällaiseen livestreamiin, joka täällä Seismikissä pyörii, vai jätetäänkö se ihan vaan tänne oman profiilin videoiden joukkoon. Mulla oli ensin muutaman kerran niin, että se meni tuonne yleiseen jakeluun, mutta sitten mä rupesin miettimään, että kun nämä amerikkalaiset, jotka pääasiassa tätä livenä seuraa, niin hämmentyy, jos ne vahingossa lähtee tätä suomalaista juttua katsomaan. Niin joo, tosin siinä on kyllä myös ruksittavissa jo ihan tuolta profiilista, että mulla oletuksena lukee kieli on suomi, eli fi. Ja siinä se sitten oikeastaan on. Muuta ei tarvitse kuin tämän jälkeen klikata, että post video. Näiden videoiden seuraamiseksi on hyvä, jos jonnekin sitten laittelee linkkejä niihin. Ja mä oon siinä mun sun äitisblogiin saanut Marginaalin Janin ystävällisellä avustuksella liitettyä myös tällaisen linkin, josta voi tilata tämän Seismikin RSS-fiilin. Huono puoli tässä Seismikissä on, että se ei sitten kaikille näy. Eli samaiselta Janilta kuulin, että tuolla vapaalla puolella Linux-ihmiset ei pystykään tätä flashia täältä katsomaan. Ja samaten Geranium raportoi, että kännykällä ja jopa Vistalla oli ollut vaikeuksia. Eli mielelläni mä kuulen, mitä teknisiä ongelmia näiden videofiilien katsomiseen liittyy, koska mun Mäkillä niitä ongelmia ei ole ollut. Tämä tässä tällä erää.